virkakoneisto läpi, jonka joku tiedottaa ja saa siitä palkkaa jatkuvasti ja tekee sitä jatkuvalla syötöllä, niin se, että joku tekee sitä erilaisesta näkökulmasta, uudesta perspektiivistä, ei katso sieltä ylhäältä silleen, olen aikuinen, joka toimittaa tämmöisestä, menkää tänne, vaan se on se, hei, mä oon täällä, tulkaa tänne. Niin siinä on niin kuin iso ero, että niin kuin kuka sen sanoo ja siinä näkyy, että miten sen sanoo. Tietenkin sen lisäksi, että me tuotettiin ihan hirveä määrä sitä sisältöä tänne, joka ehkä muutti sen, että niin kuin pelkästään sillä, että nosti sen yhden Instagram-kuvan sieltä viikosta, niin siihen niitä tuli 3 päivässä, niin se toi jo sinne ihan hirveästi populaa seuraamaan. Joo, kyllä se oli meilläkin siis tosi tärkeää. Mä itse, kun mä tulin töihin, mulla annettiin tunnukset kaikkiin meidän somekanaviin. Ja mulla oli sellainen tavoite, että mä saan kävijämäärät nousee ylös. Ja sitten mä aloin postaamaan siis Instagramiin, Twitteriin, Facebookiin, kaikkialla. Mä alettiin mun työparin kanssa just tekemään tällä sisältöä, mistä mä ajattelin, että kaikki mun kaveritkin tykkäis. Niin kuin, että ei vaan ehkä aikuisen silmiskiva, vaan myös nuoren silmiskiva. Ja me saatiin ihan järkyttävä määrä uusia seuraajia, uusia tykkäyksiä, uusia kävijöitä. Niin se on varmaan just ollut se iso juttu, että miksi on haluttu palkata just meidän ikäisiä tekemään tällaisia töitä. Että saa vähän uutta näkökulmaa siihen työskentelyyn. Tärkeä just näkökulma. Unohtuu helposti, kun samalla porukalla liian pitkään tekee mitä tahansa, niin väkisinkin alkaa pölyttymään hommat. Se on aina hyvä ravistella. Ja mun mielestä tämän tyyppinen esimerkiksi kesäduuni tekee ihan mainiosti. Mutta siltä varalla, että tämä sattuu olemaan paikalla joku sellainen nuorison ammattilainen tai muu aikuinen, joka pystyisi ajaa omalle työnantajalleen sitä käärmettä pyssyyn, että palkatkaa lisää niitä nuoria, niin millä argumentilla te myisitte heille sen, että niitä nuoria kannattaisi palkata vaikka somettajan duuniin, vaikka ensi kesäksi jo? No, pakko sanoa, että koska me ollaan nuorina kasvettu sillä ajalla, kun some on noussut niin suoraan suosioon, niin me tiedetään ihan oikeasti, mikä siellä on kivaa. Me tiedetään niin kuin ihan tosi oikeasti, mikä siellä on kivaa, koska kaikilla on joku somekanava. Me tiedetään, että me ei olla olemassa, jos meillä ei ole jotain somekanavaa. Oikeasti. Niin. Sitten se on varmaan niin kuin sellainen iso juttu, että me ollaan siellä joka päivä, me käytetään niitä uusimpia somekanavia ihan joka päivä, me tiedetään heti, mikä on jotain uutta ja siistiä, koska me ollaan siellä koko ajan, me roikutaan niissä somekanavissa ihan koko ajan, me ollaan koko ajan kännykällä, niin me ihan varmasti tiedetään heti, kun pitää keksiä jotain uutta, koska me tiedetään, miten niitä on aiemmin keksitty. Ja meillä on just se, että niin kuin me ollaan nuoria, mä painotan nyt sanavalintaa nuori perspektiivi, uusi perspektiivi. Se, että me tuodaan siihen jotain uutta, niin voi olla tosi hyödyllistä. Ja meillä on myös se hyvä puoli, että kun me ollaan nuoria ja me markkinoidaan nuorille, niin me tiedetään, mitä meidän omassa päässä liikkuu. Me myös niin kuin osataan arvella ehkä, mitä niidenkin päässä liikkuu. Ja tosi usein se on osunut aika hyvin nappiin, että miten muutkin nuoret ajattelee, miten nuoret keskimäärin toimii. No, mikä oli semmoinen ehkä isoin kremppa, mihin te törmäsitte kesän aikana? Mikä ei mennytkään ihan niin kuin Strömsössä? Mulla on pakko sanoa, että ehkä ne päivät, kun ei vaan oikeasti niin kuin missään ei tapahtunut yhtään mitään. Sitten sitä istuu siellä toimistoon silleen muutaman tunnin, niin kuin mitä mä oikein duunaan täällä, niin kuin ei mulla ole mitään tehtävää täällä. Niin sitten sitä aina keksii itselleen, että hei, mäpä lähden päivittää Snapchattiin jotain niin kuin silleen omia häröilyjä täältä toimistolta. Ja se on ollut yleensä, jengi on digannut siitä. Mutta ehkä just se, että niin kuin välillä iskii niitä päiviä, kun ei vaan ollut yhtään duunia missään päin. Ja sitä oli vähän silleen niin kuin semmoinen fiilis, että niin kuin ei oikein tiennyt, mitä tekee elämällä. Mikä Sainulla? Meillä oli itse asiassa vähän vastakkainen. Siis me ja mun työpari oltiin tosi innoissamme tästä duunista. Ja me päätettiin, että puukataan aikataulu ihan täyteen. Päivätyöt, viikonlopputyöt, iltatyöt, ihan kaikki. Ja koska meillähän ei ole ihan niin paljon työkokemusta kuin aikuisilla, me ei tiedetä, miltä tuntuu painaa jotain 12 tuntispäivää plus viikonloput. Me oltiin silleen, että kyllä me siihen pystytään, että ollaan jo kaikki illat töissä ja viikonloput ja sunnuntai kokonaan töissä, ei siinä ole mitään. Ja sitten 2 viikon päästä me oltiin silleen, että oikeasti. Tämä oli ihan kauheata, että me oltiin pukattu ihan liikaa töitä itsellemme. Ja sitten meitä oli siis 2 ihmistä työskentelemässä. Me oltiin parina pitkät päivät, pitkät viikonloput. Se alkoi vähän tuntui siltä, että olisi pitänyt jonkun varoittaa ehkä, että älkää ottako niitä täysiä työpäiviä plus iltatöitä plus viikonlopputöitä. Olisi pitänyt ehkä vähän jonkun silleen, tietysti, hidastaa meidän tahtia. Mutta se oli hyvä opetus, niin mä tiedän, että mä en ikinä tuottaa sellaista työtahtia enää itselläni. Hyvä, mutta jotta ei lopetan negatiivisiin, niin yksi highlight vielä koko kesästä. Mikä oli siisteimpiä juttuja, mitä pääsitte tekemään? Vaikea valita varmasti, mutta jos pitää valita yksi. No, mä en valitse mitään tiettyä semmoista niinku tapahtumaa, mutta just tavallaan sen, niinku, miten paljon mä opin Helsingistä mun duunin aikana. Niinku, mä oon semmoinen nuori, että niinku, mä valitsen jonkun tietyn porukan, mä valitsen mun friendit,
ja mä valitsen sen tietyn paikan. Ja jos mulla on kesäloma, niin mä oon siellä sen koko kesän, se ei niinku muutu siitä mihinkään. Mä tutustun siihen tiettyyn ympäristöön, niihin samoihin ihmisiin uudelleen ja uudelleen. Mutta tavallaan se, niinku, että mä juoksen jossain paikoissa, missä mä en ole eläessäni käynyt, että niinku, tämä kuulostaa tosi tämmöiseltä silleen niin kuin Länsi-Helsingin kakara, mutta mä kävin Kontulassa ensimmäistä kertaa 3 vuoteen tämän duunin takia, että niin kuin, silleen näkee paljon niin kuin uutta. Mulla oli ehkä se, että kun mulle ekana päivänä annettiin hirveästi vastuuta ja mulle sanottiin, että okei, sinä ja sun työparissa olette täysin vastuussa meidän koko Hattumerjasta kesän ajan, niin se oli ehkä paras tunne se, että joku oikeasti luotti muhun, koska eihän meihin kakaroihin kukaan luota kesätöissä, emme saada mitään oikeaa vastuuta. Mun nyt mulle sanottiin, että se on ihan täysin sun kontolla, tuleeko tästä upea kesä Hattumerjalle vai tuleeko meillä ihan hirveä sisältöä. Niin se vastuu, jotenkin se niinku voiman tunne oli mun mielestä se paras juttu, niinku, että siitä tuli tosi iso itsevarmuus, niin mä oikeasti pärjään muissakin töissä. Valta ei kuitenkaan korruptoinut. Hyvä. Kiitos oikein paljon Kasperi ja Aino. Kiitos. Kiitos. Aplodeja. Ja haluaako yleisö vielä kysyä jotain? Mä en nyt kysy enää yhtään mitään, mä oon niin monta kysymystä jo esittänyt. Ja kaikki heti omalle työnantajalleen täältä seuraavana juoksee sanomaan, että hei, tämmösiä muuten palkataan sitten meillekin, eikö totta? Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia. No niin,